Keskustelu vastaanotossa sisäänkirjautuessa. Hyvää päivää, tervetuloa hotelli Valonäkymään. Miten voin auttaa? Olen varannut huoneen. Hienoa. Millä nimellä varaus on? Mika Virtanen nimellä. Hetki, tarkistan tiedot järjestelmästä. Kyllä. Ei hätää. Kiitos kärsivällisyydestä. Löysin varauksenne. Hienoa, se ilahduttaa. Olette varannut yhden hengen huoneen ja aamiaisen, oikein? Kyllä, juuri niin. Jäättekö yhden vai useamman yön? Jään 3 yöksi. Hyvä. Matkustatteko yksin vai toisen kanssa? Matkustan yksin. Selvä. Oletteko ollut meillä ennen? En, tämä on ensimmäinen kerta. Sitten kerron lyhyesti tärkeät asiat. Kiitos, se olisi hyödyllistä. Saanko nähdä henkilökortin tai passin? Tietenkin. Tässä. Kiitos paljon. Hetkinen, Ei kiirettä, odotan mielelläni. kaikki kunnossa. Maksatteko käteisellä vai kortilla? Kortilla kiitos. Hyvä, laittakaa kortti lukijaan. Hetki. Noin, valmis. Täydellistä. Allekirjoittakaa tuohon alle. Selvä, tehty. Kiitos. Onko teillä matkatavaroita huoneeseen vietäväksi? Kyllä. Minulla on matkalaukku ja reppu. Ei ongelmaa. Hissi on heti vastaanoton oikealla puolella. Kiitos tiedosta. Huoneenne on 3. kerroksessa, huone numero 312. Selvä. 3. kerros. Huone. 312. Juuri niin. Tässä on huonekorttinne. Paljon kiitoksia. Aamiainen on pohjakerroksen aamiaishuoneessa. Mihin aikaan aamiainen alkaa? Aamiainen alkaa 7 ja jatkuu 10. Täydellistä, se sopii hyvin. Halutessanne voitte saada kahvin jo aiemmin. Hyvä tietää, kiitos. Onko teillä vielä kysyttävää hotellista tai vierailusta? Onko hotellissa wifiä? Kyllä, totta kai. Wifi on ilmainen. Mikä on salasana? Salasana on kirjoitettu huonekortin koteloon. Loistavaa, kiitos. Jos tarvitsette jotain, meidät saa aina vastaanotosta. Kiitos avustanne. Eipä kestä. Mukavaa vierailua. Kiitos, varmasti nautin. Tervetuloa vielä kerran ja hyvää päivää. Kiitos, samoin. Keskustelu hotellin aamiaisella. Huomenta, onko tässä vielä vapaa paikka? Huomenta, kyllä. Istu vain tähän. Kiitos paljon. Ole hyvä. Tulitko sinäkin juuri? Kyllä, tulin alas pari minuuttia sitten. Minä myös. Kävin vielä huoneessa. Tiedätkö, mihin asti aamiainen kestää? Aamiainen loppuu 10. Hienoa, aikaa on siis riittävästi. Niin, ei ole kiirettä. Oletko jo syönyt jotain? Kyllä, söin jo leipää ja hedelmää. Kuulostaa hyvältä. Minulla on kova nälkä. Haluatko kahvia vai teetä? Kahvia kiitos mustana. Tuonko sinulle koko pannun? Kyllä, se olisi ystävällistä, kiitos. Ei hätää, haen heti. Paljon kiitoksia. Pidätkö aamiaisesta mieluummin makeana vai suolaisena? Syön aamulla mieluummin suolaista. Suosittelen munakokkelia ja juustoa. Onko munakokkeli tehty tuoreena? Kyllä, sitä tehdään säännöllisesti. Onko myös leipää ja sämpylöitä? Kyllä, tuolla vasemmalla buffetissa. Näen sen. Onko myös ruisleipää? Kyllä, heti valkoisen leivän vieressä. Täydellistä. Onko myös hedelmiä? Kyllä, on omenoita, banaaneja ja jogurttia.
Otitko myös mysliä? Kyllä, yleensä jogurtin ja hunajan kanssa. Se kuulostaa herkulliselta. Haluatko ehkä myös hilloa? Ehkä myöhemmin, kiitos. Tarvitsetko laktoositonta tai gluteenitonta? Ei, minulle sopii kaikki. Haluatko vielä mehua? Kyllä, kiitos. Appelsiinimehua. Mehu on kahvikoneen vieressä. Kiitos vinkistä. Oliko huoneesi yöllä hiljainen? Kyllä, todella hiljainen. Nukuin hyvin. Kiva kuulla. Entä sinun? Myös hyvä, sänky oli mukava. Aloitamme siis päivän hyvin. Niin, ehdottomasti. Kiitos vinkeistä aamiaiseen. Ole hyvä. Hyvää ruokahalua. Kiitos samoin. Keskustelu vastaanotossa huoneesta. Hyvää iltaa. Minulla on kysymys huoneestani. Hyvää iltaa, totta kai. Mitä haluatte tietää? Olen juuri kirjautunut sisään ja halusin kysyä jotain. Tietysti, mistä huoneesta on kyse? 3. kerroksen huoneesta. Kyllä, mikä tarkalleen on kysymyksenne? Onko huone rauhallinen? Kyllä, se on sisäpihan puolella. Siellä on yleensä hiljaista. Kuulostaa hyvältä. Kiitos. Oletteko tyytyväinen huoneen kokoon? Kyllä, se on minulle riittävän suuri. Onko teillä 1 vai 2 hengen huone? Varasin 1 hengen huoneen. Aivan, siinä on iso sänky. Onko huoneessa myös työpöytää? Kyllä, aivan ikkunan vieressä. Hienoa, minun täytyy tehdä töitä. Tarvitsetteko siihen lisävaloa? Ei, lamppu riittää. Oletteko jo nähneet kylpyhuoneen? Kyllä, se on siisti ja moderni. Mukava kuulla. Onko huoneessa puhtaita pyyhkeitä? Kyllä, 2 suurta ja 1 pieni. Hienoa. Toimiiko lämmitys teille? Kyllä, mutta voinko säätää sitä itse? Kyllä, termostaatti on seinässä. Hyvä tietää. Onko teillä kysymyksiä televisiosta tai VUUELANista? Kyllä, mikä on Viialan salasana? Se on huonekortissa. Aha, nyt näen sen. Haluatteko toisen tyynyn? Ei, se ei ole tarpeen. Sitten toivotan teille hyvää oleskelua. Kiitos paljon avustanne. Eipä kestä. Ottakaa yhteyttä, koska vain. Keskustelu vastaanotossa ongelmasta. Hyvää iltaa. Anteeksi, minulla on vielä 1 kysymys huoneestani. Hyvää iltaa, totta kai. Mitä haluatte tietää? Kirjauduin sisään äsken ja olin jo huoneessa. Selvä. Mikä huone tarkalleen on kyseessä? Kyse on huoneestani 3. kerroksessa. Kyllä, tiedot ovat edessäni. Mikä on kysymyksenne? Halusin tietää, onko huone rauhallinen. Kyllä, huoneenne on hotellin sisäpihan puolella. Tarkoittaako se, että kadun melua ei kuulu? Juuri niin. Siellä ei kulje autoja, on yleensä hyvin hiljaista. Se kuulostaa tosi hyvältä, kiitos. Oletteko jo avanneet ikkunan vai sulkeneet sen? Kyllä, avasin sen hetkeksi. Oliko siellä rauhallista? Kyllä, en kuullut mitään. Hienoa. Oletteko muuten tyytyväinen huoneeseen? Kyllä, toistaiseksi. Onko huoneen koko teille sopiva? Kyllä, se on riittävän suuri minulle. Te varasitte 1 hengen huoneen, eikö niin? Kyllä, juuri niin. Huoneessa on iso sänky, jotta nukutte mukavasti. Kyllä, sänky näyttää todella mukavalta. Onko huoneessa kirjoituspöytä? Kyllä,
Olen nähnyt sen. Se on suoraan ikkunan vieressä. Hienoa. Minun täytyy työskennellä vielä tänä iltana. Haluatteko siihen lisää valoa tai toisen lampun? Ei, pöydän lamppu riittää minulle. Hyvä. Oletteko jo katsoneet kylpyhuonetta? Kyllä. Kävin nopeasti kylpyhuoneessa. Onko kaikki puhdasta ja kunnossa? Kyllä, kaikki on puhdasta ja modernia. Hienoa kuulla. Onko huoneessa puhtaita pyyhkeitä? Kyllä, kylpyhuoneessa on 2 suurta pyyhettä ja 1 pieni. Hienoa, kiitos. Toimiiko teillä lämmitys? Kyllä, se toimii. Haluatteko säätää lämpötilan itse? Kyllä, jos se on mahdollista. Totta kai. Termostaatti on seinässä oven vieressä. Ahaa, nyt tiedän missä se on. Oletteko jo laittaneet television päälle? En vielä. Entä wifi, oletteko jo käyttäneet sitä? En vielä. Mikä on wifi-salasana? Salasana on huonekorttinne kotelossa. Ahaa, nyt näen sen, kiitos. Haluatteko toisen tyynyn tai lisäpeiton? Ei, en tarvitse. Selvä. Jos myöhemmin tulee jotain, voitte soittaa milloin vain. Kiitos paljon avusta ja selityksistä. Eipä kestä. Toivotan teille miellyttävää oleskelua. Kiitos, mukavaa iltaa. Samoin, hyvää yötä. Keskustelu uima-altaalla. Anteeksi, onko allas nyt auki? Kyllä, allas on auki. Mihin asti voi tänään uida? Allas on tänään auki kello 8. Hienoa. Tiedätkö, onko vesi lämmitetty? Kyllä, vesi on lämmin ja mukava. Ei siis kylmää. Ei, se ei ole kylmää. Saako täältä myös pyyhkeitä altaalle? Kyllä, saat pyyhkeet suoraan altaan tiskiltä. Täytyykö niistä maksaa tai jättää pantti? Ei, pyyhkeet sisältyvät hintaan. Hienoa, se on kätevää. Niin, mitään ei tarvitse tuoda itse. Onko nyt vielä vapaita aurinkotuoleja? Kyllä, tuolla varjossa on vielä muutama. Varjo on hyvä, aurinko on aika voimakas. Kyllä, varsinkin keskipäivällä. Onko täällä aina näin rauhallista? Usein aamulla on hyvin rauhallista. Entä iltapäivällä? Iltapäivällä tulee usein lisää vieraita. Silloin on varmaan äänekkäämpää. Hieman enemmän väkeä, mutta ei kovaa. Saako omia juomia tuoda altaalle? Kyllä, se on sallittua. Myös vesipulloja? Kyllä, mutta ei lasipulloja, kiitos. Selvä, ymmärrän. Muovipullot eivät ole ongelma. Onko täällä myös allasbaari? On, aivan tuossa altaan vieressä. Näen sen. Sieltä voi tilata juomia ja pientä syötävää. Mitä sieltä saa tarkalleen? Vettä, mehua, kahvia, koktaileja ja pientä purtavaa. Esimerkiksi. Voileipiä, salaatteja tai jäätelöä. Kuulostaa tosi hyvältä. Kyllä, haen myöhemmin juotavaa. Kävitkö jo tänään uimassa? Kävin, uin äsken muutaman kierroksen. Onko allas suuri? On, siinä voi uida hyvin. Onko allas kaikkialta yhtä syvä? Ei, reunalla se on matala. Entä keskellä? Keskellä se on hieman syvempi. Onko myös lasten alue? On, vasemmalla on pieni lastenallas. Se on hyvä perheille. Kyllä, moni vieras tulee lasten kanssa. Täytyykö täällä käyttää uimalakkia? Ei, se ei ole tarpeen. Hienoa, voi mennä suoraan veteen. Juuri niin. Mikä ulkolämpötila on tänään? On lämmintä, mutta puhaltaa kevyt tuuli. Eli ei liian kuumaa. Niin, oikein miellyttävää. Täydellistä rentoutua. Kyllä, makaan täällä ja luen kirjaa. Kuulostaa rennolta.
Jäätkö altaalle pitkään? Luultavasti tunnin tai 2. Minä jään noin tunnin. Entä sitten? Sitten menen suihkuun ja takaisin huoneeseen. Tuletko myöhemmin vielä tänne? Ehkä illalla, kun on rauhallisempaa. Sitten näemme ehkä uudestaan. Kyllä, mielellään. Mukavaa aikaa sinulle. Kiitos, hauskaa uintia sinulle. Keskustelu saunassa. Anteeksi, saanko kysyä nopeasti? Onko sauna nyt vapaa? Kyllä, toki. Nyt on rauhallista. Siis ei ole paljon ihmisiä sisällä. Aivan, juuri nyt on hyvin hiljaista. Hyvä. Mikä sauna tämä on? Tämä on suomalainen sauna. Okei. Kuinka kuuma siellä on? Noin 90 astetta. 90 astetta. Se on aika kuuma. Kyllä. Suomalainen sauna on melko kuuma. Silloin ei pidä olla liian kauan siellä. Niin, kuuntele omaa kehoa. Kuinka kauan suosittelet aloittelijalle? 10-15 minuuttia riittää hyvin. Siis mieluummin lyhyemmin kuin liian pitkään. Kyllä. On parempi lähteä aikaisin. Pitääkö saunassa käyttää pyyhettä? Kyllä. Laita aina iso pyyhe alle. Myös jalkojen alle? Kyllä. Koko kehon alle on paras. Kiitos neuvosta. Ole hyvä. Oletko käynyt usein saunassa? En, rehellisesti sanottuna, en kovin usein. Silloin on hyvä aloittaa rauhallisesti. Kyllä, teen niin. Oletko jo käynyt suihkussa ennen saunaa? En vielä. Pitäisikö tehdä se ensin? Kyllä, suihku ennen saunaa on tärkeä. Hyvä, menen siis ensin suihkuun. Ja myös saunan jälkeen. Heti sen jälkeen. Kyllä, ensin viilenny ja sitten suihku. Onko täällä kylmä suihku sitä varten? Kyllä, aivan saunan vieressä. Entä jos minulle tulee kylmä? Voit kietoutua pyyhkeeseen. Onko täällä myös lepoalue? Kyllä, aivan vieressä on lepoalue. Onko siellä lepotuoleja? Kyllä, mukavia lepotuoleja rentoutumiseen. Voiko siellä myös juoda jotain? Kyllä, se on jopa tärkeää. Siis juoda vettä? Aivan, paljon vettä tai teetä. Onko tänään löylyhetki? Kyllä, tänä iltana kello 7. Pitääkö siihen ilmoittautua? Ei, riittää, että olet ajoissa. Onko löyly hyvin kuuma? Hieman kuumempi kuin tavallisesti. Katson ensin, miltä minusta tuntuu. Se on hyvä ajatus. Saako saunassa puhua, Hiljaa puhuminen on ok. mutta mieluummin olla rauhallinen? Kyllä, moni haluaa rentoutua. Ymmärrän. Jos sinua alkaa huimata, lähde heti ulos. Kiitos varoituksesta. Istu sitten hetki ja juo jotain. Hyvä tietää. Onko sinulla muita kysymyksiä saunasta? Ei, nyt olen hyvin valmistautunut. Hienoa. Menen nyt ensin suihkuun. Hyvä, rentouttavaa saunaa. Kiitos paljon, aion nauttia. Ole hyvä, hyvää rentoutumista.